Jumalan armo ja rauhaa, ystävät. Niin täällä salissa kuin siellä sitten myöhemmin, ystävät, jotka seuraatte sieltä YouTuben kautta tätä meidän puhettamme. Ihan lyhyesti terveisiä meidän gospel-kuppilasta ja Laitapista, näin ihan tuoreet. Eli erittäin mahtava perjantai jälleen tuolla kaupungin nuorisotilassa, siellä gospel-kuppilassa. Uusia kasvoja jälleen saimme sinne vastaanottaa, ja samoin myös täällä sitten eilen Laita-illassa. Ja erityisesti jäi mieleen erään nuoren kanssa pitkät keskustelut, käytiin yhdessä Raamattua läpi. Siellä on nuoret, jotka etsii ja kaipaa. Ja nyt erityisenä rukousaiheena seurakunnalle, että kun meidän siirtymisemme on varmistunut sinne Saloon, eli siellä sitten aloitamme työt loppiaisen jälkeen, niin nyt on iso rukousaihe, että me löytäisimme nuorisotyöhön myös veturit. Eli ottakaa tämä oikein semmoisena isona vahvana rukousaiheena. Toki myös uuden pastorin löytyminen on iso rukousaihe, mutta että löytyy myös vastuuvetejät nuorisotyössä. Että se olisi nyt iso ja akuutti rukousaihe. Ja kesälomalta toki ihan joku ajatus vielä voidaan tietysti myös tähän tuoda. Et kesä oli erittäin hyvä ja siellä oltiin mustikoilla ja kanttarellien kimpussa. Ja tietysti kun talo on mennyt nyt myyntiin, niin tietysti sellaista talofiksausta ja laittamista, pientä puuhaa. Ja vähän haaveriakin, että kun isännälle antoi tuon mattopuukon, niin enkö mä osannut sen tuikata käteeni. No, sellaista se on. Moni on sanonut, että älkää antako Tommille mattopuukkoa. Joo, ja vähän haikeitakin fiiliksiä, koska täällä on niin paljon rakkautta saanut sydämeensä, niin monessa kohtaa pitkin kesää myös kävi läpi kaikkea tätä 9 vuotta. Mutta tämän päivän aiheeseen jatkamme armolahjat osa 3. Tänään on uskonlahja, parantuminen, voimalliset teot ja henkien erottaminen aiheena. Ja kun rukoilin tämän tilaisuuden puolesta, tuolla meillä oli väkevä aamurukoushetki ennen tätä tilaisuutta, niin ajattelisin, että Pyhä Henki näytti minun silmiini eteen sellaisen kuvan ilmestyksen, millä nimellä sitä sanotaankaan. Ehkä tämä aihe herättää ajatuksen, no tuo ei nyt ainakaan minua koske. Mutta näin aivan kuin kaikki tämän puheen kuulijat. Ja sitten mä näin sellaisia, niin kuin olisi laitettu sellaisia mustia lappuja silmien eteen. Ja sitten mä näin, niin kuin taivaanisä olisi kiertänyt ja nostellut niitä mustia lappuja. Ja mulle tuli tämmöinen selitys, että kaikki te, jotka olette uskossa Jeesukseen Kristukseen, kaikille teille Jeesus haluaa antaa uskoa, haluaa lisätä, että teidän kautta ihmiset saa Jeesuksen nimeä veren tähden parantua. Te saatte olla näkemässä voimallisia tekoja, te saatte olla henkierottamisen alueella. Tämmöinen selitys tuli. Ensimmäisessä korinttilaiskirjassa luvussa 12 kerrotaan hengellisistä lahjoista. Niiden lopuksi Paavali toteaa ensimmäinen korinttilaiskirja luku 12 ja 11. Kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, joka jakaa kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Sana elämään kommentaariraamattu sanoo tästä kohdasta seuraavasti. Kaikki hengelliset lahjat tulevat Pyhältä Hengeltä. Hän päättää, mitä lahjoja antaa kullekin uskovalle. Olemme vastuussa lahjojen käyttämisestä, mutta kunnia kuuluu yksin Jumalalle. Hengellisiä lahjoja ei ole tarkoitettu omaksi hyväksi, vaan koko Kristuksen ruumiin, eli seurakunnan rakentamiseen. Niistä tulee hyödyttömiä, jos niitä käytetään ilman rakkautta. Tärkein tavoite Jumalan antamien lahjojen tunnistamisessa ja käyttämisessä tulee olla rakkaus Jumalaa ja lähimmäisiä kohtaan. Koen sanoa sinulle,
joka olet ihmetellyt, että miksi armolahjojen käyttö on kohdallasi ollut viime aikoina jotenkin jäässä. Tarvitset Jumalan rakkauden uudistavaa kosketusta. Ano tätä Herraltasi. Ensimmäiseksi siis uskon lahja. Ensimmäinen korinttilaiskirje luku 12 ja 9. Toinen saa uskon samassa hengessä. Alkuseurakunnassa oli sellainen diakoni. Meilläkin on diakoneita, mutta tämän diakonin nimi oli Stefanos. Ja hän oli täynnä uskoa ja pyhää henkeä, kuten apostolien tekojen luvussa 6 jakeessa 5. Apostolien teot 6 ja 5 sanotaan. Ja sitten jakeessa 8 jatketaan, että Stefanos oli myös täynnä armoa ja voimaa. Eikö se ihania asioita? Täynnä uskoa ja pyhää henkeä, täynnä armoa ja voimaa. Mahtavaa. Hän teki suuria ihmeitä ja tunnustekoja kansan keskelle. Sama Jeesus, joka täytti Stefanoksen, sen ajan diakonin, täyttää tämän ajan diakonin. Ja mikä ikinä se meidän tehtävä tai sinun tehtävä sitten onkaan. Tämä hengen vaikutus vahvisti hänen todistajan tehtävänsä, kun hän kertoi ihmisille Jeesuksesta. Mutta kaikista tärkeintä on pelastava usko, joka syntyy Kristuksen sanan kuulemisesta. Ja eilenkin illalla oli ihana hetki tässä, kun noin parikymmentä, olisiko ollut noin 15 nuorta, oli tässä edessäni. Ja sain johtaa rukoukseen, että jos joku ei vielä tunne Jeesusta, niin rukoile sydämessäsi. Jeesus, anna mun kaikki synnit anteeksi ja tule elämäni Herraksi. Vau, onko mikään sen mahtavampaa, kuten apostolien teot 16.31 sanoo, usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Uskon rukous voi olla rukoilemista uskossa, kun vastausta ei vielä näy. Jaakobin kirjeessä 5. luku, jakeet 17 ja 18. Jaakobin kirje luku 5, jakeet 17 ja 18. Elia oli yhtä vajavainen ihminen kuin mekin. Hän rukoili rukoilemalla, että sataisi. Eikä maa saanut sadetta 3 vuoteen. Kun hän rukoili uudestaan, taivas antoi sateen ja maa tuotti hedelmänsä. Tyttärellämme Alinalla oli selvästi ihokeliakian oireita joitakin vuosia sitten. Se on vahvasti perinnöllinen sairaus meidän molempien suvuissa. Itsellänikin on siis keliakia. Alinalla oli todettu verikokeet ja arvot, otetut verikokeet ja arvot osoittivat sairauden olevan hänellä. Alina odotteli aikaa sitten gastroskopiaan, eli suolen tähystykseen. Siinä odotellessaan seurakunnassamme oli puhujavieraana Paavo Järvinen. Alina meni rukoiltavaksi, kun hän seisoi rukousjonossa. Annukka sai sisäisen varmuuden, että Alina paranee. Rukoiltaessa Alinan vatsan läpi meni kuumia aaltoja, aivan kuten Paavo Järvinen oli sanonut. Ja siitä lähti Alinan paraneminen. Oireet katosivat ja ajallaan gastroskopia, eli se suolen tähystys, otettiin. Ja tulokset näyttivät, että Alinalla ei ole keliakiaa. Suolinukka oli täysin puhdas ja terve. Perheenä aloimme kiittämään Alinan paranemisesta jo ennen kuin tulokset tulivat. Eli Jumala laski uskon, että nyt tapahtuu ihme. Kunnia Jeesukselle. Ja se on ihanaa, että se usko on Jeesuksen usko. Meissä kenessäkään ei ole uskoa. Se on niin ihanaa. Ja uskon armolahjan ajatellaan liittyvän läheisesti voimallisten tekojen ja terveeksi tekemisen lahjoihin. Joka tapauksessa usko liittyy jollakin tavalla armolahjojen toimintaan. Ja me ollaan saatu opetusta, että jos sulla on tunne, että et oikein kuule Jumalan ääntä, niin kysy Jumalalta, kenelle voisit tehdä jotakin hyvää. Ehkä mieleesi tulee joku tuttu ihminen naapurista tai työpaikalta tai koulusta. Sitten kysy Jumalalta, mitä hyvää minä voisin hänelle tehdä.
Ehkä sinulle tulee sitten mieleen joku semmoinen asia, mitä sinä osaat ja on sulle luonteva. Ja sitten mene ja toteuta se. Sitä kautta moni on oppinut kuulemaan Jumalan äänen. Siitä se lähtee. Ja nämä armolahjat todella on tarkoitettu meidän arkielämäänkin. Ei pelkästään seurakunnassa käytettäviksi. Me kuvaisimme uskon lahjan vaikutusta sellaisena sisäisenä varmuutena toimia. Esimerkiksi nyt Tommin kanssa tässä, vaikka vähän haikeallakin mielellä olemme, kun tulee tästä Harjavallasta siirto nyt reilun yhdeksän vuoden jälkeen se Salo, niin meidän sisällä on sellainen varmuus, että tämä askel meidän kuuluu tehdä. Ja tämä on siunaus meidän perheelle ja tälle seurakunnalle ja uskomme, että Salonkin helluntaiseurakunnalle. Mutta mä kerron yhden aikaisemmasta elämänvaiheesta, yhden, missä mä koen, että Jumalan Jeesuksen usko vaikutti. Jumalan antama Jeesuksen usko. Meidän viisihenkinen perheemme teki vuosien 2008-2018, eli 10 vuoden aikana, noin kerran vuodessa, ehkä kerran pari tuli kaksi kertaakin vuodessa, niin aktiomatkan Turkkiin, jossa me saatiin välittää ilosanomaa Jeesuksesta materiaalin antamisen välityksellä. Ja me elettiin silloin pelkästään Tommin seurakuntatyöstään saaman palkan varassa. Ja se tuntui inhimillisesti mahdottomalta tämmöiset matkat viisihenkisenä perheenä. Ja me koettiin sellaisia taloudellisia ihmeitä jokaisen matkan kohdalla. Ja kun tämä ensimmäinen matka oli tehty, niin mä sitten kysyin Jumalalta, että miten hän haluaa meidän jatkossa edettävän. Koska viisihenkisen perheen lähtö tuollaiselle viikonkin matkalla kuitenkin vaati meidän tapauksessa aika paljon niin kuin miettimistä etukäteen, erityisesti taloudellisesti. Ja mä sain selvän vastauksen, että alkakaa jo katsomaan seuraavaa matkaa, kun edellinen on tehty niin kauan, ja säästämään siihen niin kauan, kun minä sanon, että nyt on viimeinen matka. Se tuli niin vahva sisäinen varmuus, että koko tämän 10 vuoden aikana se niin kuin jotenkin annettiin niin voimakkaasti, että aina tiesin ja tiesimme, että näin tulee tehdä. Ja sitten kun se viimeinen matka tuli, niin Jumala aivan selvästi ilmoitti sen. Osa teistä on kuullutkin, enkä kerro sitä nyt tässä puheessa, mutta se niin kuin ihan konkreettisesti se tapa, millä me tehtiin työtä, tuli mahdottomaksi. Mä kerron tämän sen tähden, että uskon lahja on tarkoitettu meidän ihan sinne normaali elämään. Ei vain, että jotenkin jotain erikoista täällä meidän rakkaassa ihanassa seurakuntakodissa. Se on tarkoitettu yhtä lailla sinun elämään kuin minun elämään. Tämä on meille kaikille annettu lahja. Ja mitä enemmän me ollaan Jeesuksen kanssa, täytetään itseämme niillä asioilla, mitkä vielä lähellä Jeesusta, sitä enemmän me saadaan nähdä, että se toimii meidän elämässä. Ja sitten kävi kerran sillä tavalla, että vielä jotenkin vaan huomannut, että Jumala myös jollain lailla niin kuin välillä niin kuin vahvista tai lisää sitä uskoa sen kautta, että kaikki ei mene ihan putkeen. Mä tiedän, meneekö teillä, mutta mulla menee aika usein vähän niin kuin putkeen vierestä. Kävi sillä tavalla, että 4 päivää ennen yhdelle matkalle lähtöä ei ollut vielä mitään tietoa, miten me se viikko siellä viisihenkisenä perheenä elämme niin kuin taloudellisesti. Ja sitten emme siitä kellekään ollut kertonut muuta kuin Jeesukselle, ei lapsekaan tiennyt. Ja sitten ovikello soi ja yksi seurakuntalainen toi sen summan 4 päivää ennen matkalle lähtöä. Mutta Jeesus on ihana. Rukoillaan, että sellainen Jeesuksen usko saa täyttää. Mä ainakin pyydän sitä itselleni ja Tommille ja uskon, että me kaikki saadaan sitä itsellemme pyytää. Ei meillä kellään varmasti liikaa sitä ole, ajattelisin näin. Uskon lahja voidaan nähdä myös johdatuksen lahjana. Abraham lähti Jumalan kehotuksesta tietämättä, minne saapuisi. Uskon lahjan voidaan ajatella vaikuttavan päättäväisyyttä. Noa sai uskon kautta päättäväisyyttä rakentaa arkin. Ja me saimme päättäväisyyttä valmistautua seuraavalle aktiomatkalle aina edellisen matkamme jälkeen. Jumalan henki synnyttää pitkäjänteistä uskoa.
siitä, mitä hän tahtoo meidän itse kunkin elämässä. Uskon lahjaa, kuten muitakin lahjoja, voi harjaannuttaa. Se ei ole meidän omaisuuttamme, vaan Pyhän Hengen vaikutusta meissä, jotta lahja voi olla yhteiseksi hyödyksi. Uskon armolahjaa voi anoa sellainenkin ystävä, joka joutuu taistelemaan jatkuvien epäilyjen kanssa. Kun tämä lahja aktivoituu, niin Jumalan kunnia tulee upeasti esille. Eli tämmöinen perusepäilijä, kun tajuaa itsekin, että no, tämä ei kyllä lähtenyt minusta. Minä yleensä epäilen kaikkea. Ja nyt Jumala vaikuttaa uskon armolahjan kautta, kun sen lahjan on saanut. Ja moni tällainen epäilijäkin on ihan ihmetellyt ja päätään pyörittänyt, että mahdotonta, mutta ei, kyllä se näyttää olevan mahdollista. Jumala voi tehdä ihmeitä tätäkin kautta. Sitten toinen, parantuminen. Ensimmäinen korinttilaiskirje 12. luku jäi 9. Toinen taas parantamisen armolahjat samassa hengessä. Ja koinkin, että jonkun migreeni lähtee, kun Jeesus koskettaa. Jeesus on tänään täällä. Jeesus on parantaja. Hän on sama eilen tänään iän kaikista. Kreikan kielessä karismata iamatoon voidaan kääntää parantamisen tai terveeksi tekemisen armolahjoiksi. Ja tässä Raamatun kohdassa sana toinen, eli toinen taas parantamisen armolahjat, niin se on yksikössä. Monikollinen lahjat annetaan siis yksittäisellekin ihmiselle. Ja kreikan iaomai-sanaa käytettiin fyysisestä parantamisesta ja ennallistamisesta, joka saattoi koskettaa esimerkiksi psyykeä ja mielenaluetta. Parantumisen ihmeet todistavat Jeesuksesta ja osoittavat Jumalan myötätuntoa kärsiviä kohtaan. Matteuksen evankeliumi luku 4, jakeet 23 ja 24. Matteus 4. luku, jakeet 23 ja 24. Jeesus kulki kaikkialla Galileassa. Hän opetti synagogissa, julisti valtakunnan evankeliumia ja paransi kaikkinaisia tauteja ja vaivoja, joita kansalla oli. Hänen maineensa levisi koko Syyriaan. Hänen luokseen tuotiin kaikki sairaat, monenlaisten tautien ja kipujen vaivaamat, pahojen henkien riivaamat, kuuvaihetautiset ja halvaantuneet, ja hän paransi heidät. Voin sanoa jollekin ystävälle, että Jeesus parantaa sinun rintasyöpäsi. Anna kiitos ja kunnia Herralle, jolla on kaikki valta. Apostoli Matteuksen sanavalinnat on mielenkiintoisia. Kreikan sanat nosos ja noseema tarkoittaa mitä tahansa tautia tai sairautta. Ja kreikan kielessä on myös termi malakia, joka kuvaa ruumiillista heikkoutta, voimattomuutta, sairautta, joskus myös alakuloisuutta. Tähän väliin sanonkin, että tuosta uskonlahjasta vielä nousee pyhänkin varmaan nostattaa mulle mieleen esimerkiksi, kun yksi nuori, joka koki paljon pelkotiloja ja pelkoja, ja hän nukkui välillä huonosti, kun häntä ahdisti niin paljon, niin Jumala antoi hänelle uskon, että hän selviää päivästä, koulupäivästä ja päivästä, vaikka joskus hän nukkuukin huonosti. Hän kertoo, että hän koki, että Jumala aivan kuin antoi hänelle sellaisen uskon, että silloinkin kun hän ei saa nukuttua, niin hän vain selviää. Hän kertoo sitä mulle sellainen silmät säihkyen, että ihan Jumala haluaa sunkin siihen ihan arkeen ilmestyä. Ei jotain suurta ja ihmeellistä välttämättä, jonne aihealueet ja asiat, missä Jumala haluaa antaa sulle apua. Vielä edelleen tähän parantumiseen ja tähän nosos ja noseema malakia. Sitten tämä sana malakia, se voi viitata myös kivuliaisuuteen, raihnauteen, vaivoihin, kulumiin, iän mukana tuomiin sairauksiin. Ajattele, Jeesukselle ikää tai sun perimä, tai minun, tai Tommin, tai sairauden laji, oli se sitten fyysinen tai psyykkinen, perinnöllinen, mikä ikinä onkaan, ei sillä ole mitään väliä, ei Jeesuksella ole mitään rajoitteita.
Kerran yksi ihminen sanoi, että lääkäri sanoi, että ei hänelle voi uusia soluja enää tulla. Mutta kyllä hän tietää, että Jeesus voi ne luoda uudestaan. Se oli ihana kuulla hänen suustaan. Kreikan termi basanos viittaa sitten taas tuskaan, kärsimykseen ja vaivaan. Kivuliaista hermostollisistakin sairauksista kärsivät saivat avun. Jeesus paransi myös pahojen henkien vallassa olevat. Mua koskettaa, koska teen työtä tällaisten ihmisten parissa. Niin sitä aina mua liikuttaa ja murtaa. Aina kun Jeesus koskettaa, tulee jossakin asiassa vapaus. Jeesus parantaa vielä tänäkin päivänä. Halleluja. Myös Suomessa. Kerran minulle tuli puhelu, nainen soitti ja pyysi rukousta isäpuolen, muistaakseni munuaiskivivaivojen puolesta. Isäpuoli oli menossa operoitavaksi sairaalaan leikkaukseen ja me rukoiltiin tämän isäpuolen puolesta. Myöhemmin sain tiedon, että Jeesus oli parantanut tuon isäpuolen ja tämä hänen puolisonsa sitten oli sanonut, että etkö sä enää niitä särkylääkkeitä tarvi? No ennen leikkausta siinä. No ei tässä nyt oikein mitään kipuja. Ja lääkäri totesi, että ei ole mitään operoitavaa. Jeesus on parantaja. Amen. Jeesuksen parantamistoiminta oli moninaista. Osa ihmisistä parantui heti. Osa huomasi parantuneensa ollessaan matkalla terveystarkastukseen. Ja osan Jeesus paransi askel askeleelta vaiheittain. Joskus parantumiseen liittyi rukous, usko, käskysana tai jokin muu toiminta. Markuksen evankeliumissa luvussa 8 jakeesta 22 jakeeseen 25 on kirjoitettu. Markuksen evankeliumi luku 8 jakeesta 22. He tulivat Betsaidaan. Siellä Jeesuksen luo tuotiin sokea mies ja häntä pyydettiin koskettamaan tätä. Hän tarttui sokeaa kädestä ja talutti hänet kylän ulkopuolelle. Sitten hän sylkäisi miehen silmiin, pani kätensä hänen päälleen ja kysyi, näetkö mitään? Mies katsoi ylös ja sanoi, näen ihmisiä, näen ikään kuin käveleviä puita. Sitten Jeesus pani uudestaan kätensä hänen silmilleen, ja nyt mies näki tarkasti. Hän oli parantunut ja näki kaiken aivan selvästi. Kolmanneksi, voimalliset teot. Ensimmäinen korinttilaiskirje, luku 12 ja 10. Niinpä toinen saa lahjan tehdä voimallisia tekoja. Ja vanhassa testamentissa kerrotaan, kuinka Jumala vaikutti tunnustekoja, jotta Israelin kansa kuuntelisi ja tottelisi Moosesta. Sieltä toisesta Mooseksen kirjasta voidaan katsoa luvusta 4 ja 8. Toinen Mooseksen kirja, luku 4 ja 8. Jos he eivät usko sinua, eivätkä välitä ensimmäisestä merkistä, he uskovat jälkimmäisen merkin. Uusi testamentti käyttää kreikankielisen dynamissana lisäksi myös ilmauksia se, meion ja teras näistä voimallisista teoista. Sanoja käytetään rinnakkain, kuvaten Jumalan tekojen eri puolia. Dynamis tarkoitti voimatekoa ja C-maion tunnustekoa tai tunnusmerkkiä. Ja taas teras tarkoittaa ihmettä ja merkkiä. Kyllä Jeesus on monipuolinen, mua aina niin kuin sytyttää tämä. Johannes kertoo Jeesuksen tehneen tunnustekoja, eli tämä, siellä on alkukielessä sana C-maion, jotka sitten synnyttivät uskoa. Se on kyllä tosi mahtava kerran tuolla lasten tapahtumassa, missä oli silloin noin, oliko 200-300 lasta silloin ennen tätä korona-aikaa, niin yksi poika hukkasi avaimen ja pyörän avaimen. Ja se oli ihan mahdoton sieltä 200-300 ihmisen seasta semmoista löytää, kun siellä oli oltu tunteja. Ja me rukoiltiin, että hän löytäisi sen. Hän tuli silmät loistaen kertomaan, että Jeesus vastasi rukouksiin ja mä löysin sen. Ja mä tajusin, että siitä lähti sana muillekin lapsille, jotka ei vielä Jeesusta henkilökohtaisesti tunne. Se nämä synnyttää uskoa, nämä Jeesuksen yliluonnolliset teot. Näiden tunnusmerkkien välityksellä, joihin äsken viittasin tuosta alkukielistäkin,
Jeesus paljasti olevansa myös Jumalan poika. Johanneksen evankeliumissa luvussa 20 jakeissa 30-31 on kirjoitettu. Johanneksen evankeliumi luku 20 jakeista 30 jakeeseen 31. Paljon muitakin tunnustekoja, joista ei ole kirjoitettu tässä kirjassa, Jeesus teki opetuslastensa nähden. Mutta nämä on kirjoitettu, että te uskoisitte Jeesuksen olevan Kristus, Jumalan poika, ja että teillä, kun uskotte, olisi elämä hänen nimessään. Voimateko dynamis on osoitus Jumalan voimasta. Ihme, teras, aiheuttaa kunnioitusta, hämmästystä ja pelkoa sekä kiinnittää huomioon. Merkki C-meijon toimii kuin suuntaviittana, joka osoittaa Jeesukseen Kristukseen. Mä haluan tuoda tämän voimateot niin kuin sun arkipäivää. Monesti me, kun kuullaan sana voimateot, tulee mieleen, joku nousee pyörätuolista. Joo, mua ei ole tarkoitettu, se lahja ei ole mulle. Mutta kuunnelkaas tämä esimerkki. Mä jotenkin koen, että mä haluan Jeesuksen kunniaksi tämän kertoa. Ihan meidän arkipäivästä. Tai itse asiassa se oli kyllä vapaapäivä, mutta normaali elämästä. Meillä oli sellainen tilanne kerran, että meidän auto ei liikkunut kuin muutaman metrin kerralla. Mä en nyt muista, oliko sitä kestänyt sitten tunti vai kuinka kauan, mutta me oltiin Porissa, eli tästä noin 30 kilometrin päässä. Ja meillä oli sitten semmoinen tilanne, Jeesus on aina pitänyt hyvää huolta meidän taloudesta, mutta sillä hetkellä meidän ei ollut mahdollista taloudellisesti viedä sitä autoa mihinkään siitä. Ja sitten kun me oltiin sitä metri kerralla menty se noin, mä en muista, mutta se oli noin tunti, just kysyin tuomalta, ettei tule evankelista lisää. sitten me tultiin, niin kun, siinä oli liikennevalon kohta ja se auto siinä tököttää, niin ihan kuin Jumalan pyhä henki olisi sanonut mulle, kun siellä liikennevalojen toisella puolella oli auto, siis tämmöinen huoltokorjaa. Mutta mä tiesin, että meillä on rahaa viedä sinne sitä autoa. Niin ihan niin kuin pyhä henki olisi sanonut mulle, että ajakaa Harjavalta. Ja mä ajattelin, että tämä kuulostaa kyllä tosi oudolta, että auto ei kyllä liiku. Ja liikennevalot on sinne, ja sitten mä sanoin Tommille, että nyt mulla on semmoinen sisäinen tunne, että meidän pitää ajaa Harjavaltaa. Että kun miettii, että mennäänkö suoraan vai käännetäänkö sitä liikennevaloista. Sitten mä vain sanoin, että Jeesuksen nimessä ja veressä auto lähde. Ja niin kuulkaa kävi, tämän kerron vain ja ainoastaan, tämä on Jeesuksen teko. Niin kävi, että tuo 30 kilometriä, ette usko, että mä sanoin kiitos Jeesus, että päästään Harjavaltaan, kiitos Jeesus, että päästään Harjavaltaan. Ja me päästiin Harjavaltaan. Ja tiedättekö, kävi vielä niin, että se auto kesti niin kauan, kun meillä oli rahaa tilillä viedä se korjaamoon. Ja sitten sekin päivä tuli ja me vietiin se korjaamoon. Jostain syystä Jumala ei parantanut tai korjannut sitä sillä tavalla, ettei sitä olisi tarvinnut ollenkaan. Mutta mä kerron tämän sillä, että mä uskon, että tämä oli Jeesuksen teko, voimateko. Mutta näitä annetaan meille. Miksi? Että me saadaan korottaa Jeesusta niille, jotka ei tunne häntä. Mähän sain kertoa tätä tilannetta, tarinaa, tositapausta elämästä niille, jotka ei tunne Jeesusta. Ne katteli silmät pyöränä. Toivottavasti joku heistä on sen tähden taivaan kodissa. Että Jeesus teki tämmöisen. Voimateot, ihmeet ja merkit vahvistavat evankeliumin julistusta vaikuttamalla parannuksen tekoa ja uskoa. Onko voimatekojen lahjan käyttämisessä jotakin lainalaisuuksia? Voiko myös tämän lahjan virittää palavaksi? Jeesuksen opetuksen mukaan voidaan olettaa niin. Matteuksen evankeliumissa luvussa 17 kerrotaan Jeesuksen vapauttaneen riivatun pojan, jota opetuslapset eivät pystyneet vapauttamaan. Opetuslasten kysymykseen, mikä asiaan vaikutti, olivat vastauksena usko, rukous ja paasto. Rakkaus ja myötätunto ovat avaimia tämän lahjan virittämiseen, kuten muihinkin lahjoihin. Voimateot tuntuvat liittyvän erityisesti evankeliumin julistamiseen. Siksi voimateolla palvelevan on hyvä pyrkiä kasvamaan myös todistajan tehtävässä. Pyhä henki tahtoo antaa vaikutuksensa pelastussuunnitelman toteutumiseksi. Kuitenkin me varoitetaan, että ihmeet eivät aina ole todistus uskon aitoudesta. Ja Jeesus varoittaa meitä vääristä
profeetoista. Jotkut heistäkin saattavat tehdä voimatekoja. Heidän elämässään kuitenkin ilmenee syntielämän harjoittamista. Matteuksen evankeliumi luku 7, jae 21-23. Matteuksen evankeliumi luku 7, jakeesta 21 jakeeseen 23. Ei jokainen, joka sanoo minulle, Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Monet sanovat minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimessäsi profetoineet, sinun nimessäsi ajaneet ulos riivaajia, sinun nimessäsi tehneet paljon voimatekoja. Silloin minä vastaan heille. Minä en ole koskaan tuntenut heitä. Menkää pois minun luotani, te laittomuuden tekijät. Sitten neljäntenä henkien erottamisen lahja. Ensimmäinen korinttilaiskirje, edelleen luku 12, sieltä jakeesta 10, tämä kohta, toinen henkien erottamisen lahja. No miten tämä lahja sitten ilmenee? Niin usein tätä minulta kysytään, niin ajattelin, että kerron esimerkin, miten ajattelisin, että omassa elämässäni tämä lahja on alkanut toimia. Ja kun te kuulette tämän kertomuksen, niin ehkä ymmärrätte, että tämäkin on tarkoitettu sinun ihan normaaliin elämään, ei johonkin ihmeellisyyksiin tai vain seurakunnan keskelle. Siitä on noin 19 vuotta. Mä oon muuten saanut luvan kertoa nimettömänä tämän tapauksen. Ja tapasin uskovaisen naisen. Hän oli ihanasti uskossa ja aktiivisesti seurakuntayhteydessä. Ja hänellä oli murrosikäisiä teinejä. Hän oli yksinhuoltaja. Ja hän oli ennen uskoaan tuloaan eronnut ja sitten oli tullut myöhemmin uskoon ja eli niiden teiniensä kanssa. Aivan ihana ihminen hän oli. Mutta sitten hän tapasi miehen, uskovaisen miehen, joka myös välitti hänen lapsistaan. Hän pyysi, tuli joskus minun kotiini ja pyysi, että rukoillaan, että onko tämä niin kuin Jumalan johdattama mies hänen elämään, koska tuntui kaikki niin tosi hyvältä ja hän oli, minäkin olin tavannut tämän miehen, hän oli käynyt siellä seurakunnassa hänen kanssaan ja tosiaan rakasti hänen lapsiaan ilmiselvästi. Siinä kun me rukoiltiin, niin mun sisälle tuli semmoinen kylmä tunne, tuli semmoinen varmuus, että tämän miehen elämässä kaikki ei ole niin kuin näyttää. Ja mä tiesin, että tämä tunne ei tule minusta, koska kaikki inhimillisesti näytti tosi hyvältä. Tämän naisen silmissä ja minun silmissä. No, mä en voinut tälle naiselle oikein sanoa mitään, koska mistä mä tiesin, oliko se nyt minun niin kuin inhimillinen joku tunne. Mutta se oli niin voimakasta, kun tämä nainen lähti kotiin, niin mä niin kuin itkin ja rukoilin, että Jeesus, jos tämä tunne on sinusta ja tämä ajatus, että nyt kaikki on kunnossa, niin anna sen, mikä siellä mättää, tulla nopeasti ilmi. Ja jos mä oikein muistan, niin se oli seuraava päivä, kun tämä nainen soitti, mutta ei ainakaan yli kahta päivää esittä mennyt. Ja hän sanoi, että hänen yksi näistä lapsistaan on tuolta somemaailmasta. Siitä on niin kauan, että ei silloin vielä tämmöiset vähän iäkkää meihin, mikä iäkäs on, mutta kumminkin ei mikään teinityttö enää. Hänen lapsensa oli sieltä somemaailmasta nähnyt, että tämä mies on täysi naisten huijari eri nimillä. Elikkä Jeesus oli ilmoittanut sen. Tämä muun muassa on ymmärtänyt jälkeenpäin. Mä en silloin ymmärtänyt sitä, mutta kun mä oon lukenut ja tutustunut ihmisiin ja materiaalia Raamattuun, niin tämäkin on siis yksi tapa, miten henkien erottamisen armolahja ilmenee. Ehkä sinullakin on joskus tämän tyyppisiä kokemuksia ollut. Kreikan sanojen diakriseis neumatoon voidaan nähdä tarvittavan tarvittavan kykyä erottaa, eli tunnistaa eri henget toisistaan. Se on myös kyky arvioida niitä. Diakriisis-sanan sanaa käytetään arviointikyvystä oikean ja väärän teostaan erottamisesta. Markuksen evankeliumi luku 16, jakeesta 15, jakeeseen 18.
Markuksen evankeliumi luku 16 jakeesta 15. Hän sanoi heille, menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luodulle, joka uskoo ja saa kasteen, pelastuu. Mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsin käärmeitä. Jos he juovat jotakin kuolettavaa, se ei vahingoita heitä. He panevat kätensä sairaiden päälle ja nämä tulevat terveiksi. Meille on annettu tehtävä Jeesukselta, ei rukoilla ja pyytää Jumalaa karkoittamaan demoneja, vaan käyttämään sitä auktoriteettia, jonka hän on meille antanut, ja karkoittaa itse demonit Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja siinä on valtava voima. Amen. On eroa sairaudella, joka tarvitsee parantumisen, ja vapautumisella, joka tarvitsee henkien ulosajon. Luet muutaman raamatun kohdan. Matteuksen evankeliumi, luku 10, jae 8 ensiksi. Matteuksen evankeliumi, luku 10, jae 8. Parantakaa sairaita, herättäkää kuolleita, puhdistakaa spitaalisia, ajakaa ulos riivaajia. Tässä sanottiin ajakaa, ei rukoilkaa. Sitten Luukas 7, jae 21. Luukas 7, jae 21. Jeesus paransi monia taudeista, vaivoista ja pahoista hengistä ja antoi näön monelle sokealle. Ja sitten vielä viimeksi apostolien teot 5, jae 16. Apostolien teot 5, jae 16. Myös ympärillä olevista kaupungeista tuli paljon ihmisiä Jerusalemiin. He toivat mukanaan sairaita ja saastaisten henkien vaivaamia, ja kaikki tulivat parannetuiksi. Ja me emme elä yhtään erilaisessa aikakaudessa kuin siihenkään aika. Mä oon Tommin kanssa huomattu viimeisten vuosien aikana, että monilla uskoon tulleilla on taustallaan okkultistisia siteitä, joista pitää irti sanoutua Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Taustalla voi olla esimerkiksi tarotkortteja, spiritismiä, ennustajalle soittamista ja niin edelleen. On helpompaa, että uskova irtisanoutuu heti alussa henkivalloista ja hänet vapautetaan, kuin että erinäisiä vaikutuksia yritetään jälkikäteen hämmentyneinä kitkeä pois sielun elämästä. Tämä on erityisen totta kansan islamin, heimouskontojen, animismin, itämaisten uskontojen sekä New Age-piirissä eläneiden kohdalla. Siteet ja kontaktit henkien palvontaan tulee katkaista, kuten Paavali totesi. Ensimmäinen korinttilaiskirje, luku 10 ja jae 14. Ensimmäinen korinttilaiskirje, luku 10 ja 14. Sen tähden, rakkaani, paetkaa epäjumalien palvelemista. Olemme olleet tilanteissa, joissa on keskusteluissa käynyt ilmi, että kyseessä on selkeästi demonisista siteistä ihmisen elämässä. Henkilön kanssa on keskusteltu ja katsottu Raamatusta, miten Jeesuksen nimessä ja veressä demonit lähtevät. Jumala on osoittanut nimeltä aina, mitkä demonit ajamme ulos. Siinä ei ole mitään pelättävää tai dramaattista. No se täytyy kyllä sanoa, että ei se kyllä mukavaa hommaa ole, mutta siinä ei ole mitään pelättävää ja dramaattista. On tärkeää, jos on henkien erottamisen armolahja ja itsellä, että on säännöllinen rukous ja paastoelämä. Ja niin kuin tässä on moneen kertaan jo sanottu näiden kolmen armolahja puheemme aikana, niin uskon, että nämä asiat avaa enemmän syvemmin näitä Jumalan mahdollisuuksia meidän elämässä. Just rukous ja raamatun luku, seurakuntayhteys ja kuuliaisuus. Kaikki on Jeesuksen armosta, mutta jostain syystä Jeesuksen läsnäolossa enemmän nämä saa vaikuttaa meidän kautta. Toisinaan, kun me puhutaan tästä henkierottamisen tilanteista, niin toisinaan se vaikuttimen tai todenperäisyyden tunnistaminen mielletään tiedon sanojen lahjan toiminnaksi. Saa niin kuin tiedon, mistä on kyse. Henkien erottamisen lahja saattaakin toisinaan
niin kuin toimii yhdessä tiedon sanojen lahjan kanssa. Ja tarkka näiden lahjojen lokeroiminen ei mielestämme ole välttämättä tarpeen. Luukas kuvaa henkien erottamisen ja pahan vallasta vapautumisen prosessia. Katsotaan Raamatusta. Filippissä tapahtui tämä tilanne. Sieltä apostolien teosta voidaan katsoa luku 16, jae 16-18. Apostolien teot luku 16 ja 16-18. Mennessään jälleen rukouspaikkaan tapahtui, että meitä vastaan tuli orjatyttö, jossa oli tietäjä henki ja joka ennustamisellaan hankki isännilleen runsaasti tuloja. Hän seurasi Paavalia ja meitä muita ja huusi: nämä miehet ovat korkeimman Jumalan palvelijoita, jotka julistavat teille pelastuksen tien. Tätä hän teki monta päivää. Siitä kiusaantuneena Paavali kääntyi ja sanoi hengelle: Jeesuksen Kristuksen nimessä minä käsken sinun lähteä hänestä. Ja se lähti samalla hetkellä. Luukas ei kerro, tiesivätkö apostolit tytön taustan jo aiemmin. Kuitenkaan he eivät hätäilleet. Arvio kuulosti aivan oikea oppiselta, kun siellä julistettiin, että nämä on korkeimman Jumalan palvelijoita. Paavali kuitenkin kiusaantui asiasta. Tämä kuvaa henkien erottamisen lahjan ilmentymistä. Kiusaantuminen ja mitä ilmeisimmin sen syyn harkitseminen useamman päivän aikana johtivat Paavalin toimintaan. Luukkaan teksti paljasti suuren seurueen tunnistaneen, mistä hengestä oli kyse. Luukas nimitti sitä Pyytonin hengeksi, joka voidaan kääntää myös tietäjä hengeksi. Paavalin toiminta oli harkittua. Hän kääntyi ja käski hengen lähteä ulos tytöstä. Vapautuminen tapahtui Jeesuksen Kristuksen nimessä Jeesuksen opetuksen mukaisesti. No, me on nyt Tomin kanssa tässä puheessa tehty tämmöinen läpileikkaus, katsaus uskonlahjaan parantumiseen, voimallisiin tekoihin ja henkien erottamiseen. Ymmärrämme totta kai, että nämä on paljon laajempia alueita. Mutta me on haluttu niin kuin innostaa sinua, että nämä on tarkoitettu sinulle, joka olet uskossa Jeesukseen Kristukseen, sinun arkipäivääsi, sinun seurakuntaelämääsi, missä ikinä kuljetkaan, sun oman itsellesi. Juuri eilen pojat kysyi multa, perjantaina gospelkuppilassa, niin ei sun elämä taida olla tylsää, vai onko se? Mä sitä ei ollenkaan Jeesuksen seurassa. Kun näilläkin alueilla saadaan olla ja liikkua ja elää ja palvella, niin elämä on todella mielenkiintoista. Helppoa se ei ole, mutta mielenkiintoista ja siunattua. Ja me rukoillaankin Tommin kanssa, että Jeesus saa sytyttää meitä ja sinua. Ja myös sinua, joka katsot YouTuben välityksellä ja olet jo uskossa Jeesukseen, jos et vielä ole niin hyvä ihminen, nyt kannattaa tänään tehdä se päätös, niin että Pyhä Henki saa enemmän ja enemmän ja hänen apunsa turvautuen saada enemmän ja enemmän hänen Jeesuksen tekoja. Nämä on kaikki Jeesuksen vaikutusta. Tommi lempilause onkin sieltä apostolien teot 3.16, usko, jonka Jeesus vaikuttaa, niin sitä me rukoillaan. Pyhä Henki ja sinä, siinä on siunattua vuorovaikutusta arjessa. Mä vähän innostun, toivottavasti kenenkään ei vingu kuulolaitteen. Lopetamme tämän puheen ja siunaamme sinua toisen korintilaiskirjeen luvun 13, jakeen 13 sanoin. Herran Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon kaikkien teidän kanssanne. Kiitos Jeesus, että me saadaan vielä rukoilla tässä ja siunata itseämme ja toisiamme. Tiedostan, että Jeesus Kristus, sinä olet tänään täällä. Pyhä Henki, sytytä ja innosta meitä. Kiitos, että sinä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Sinä käytit Paavalia ja sinä käytät jokaista tämän äänen kuuluvilla olevaa nyt ja sitten myöhemminkin. Herra, me rukoillaan sitä, että me saamme nähdä enemmän edeltä valmistettuja tekoja. Tekoja, joissa
Jeesus, sinä näyt suurena ja meitä ei näy lähes yhtään. Kiitos, että kun sinä saat valloittaa meitä, niin me saadaan olla valloittava seurakunta. Kiitos, mitä sinä olet tekemässä. Jeesuksen nimessä ja veressä tätä pyydämme. Amen. Kiitos Herra, että nämä lahjat on tarjolla. Ja Herra, auta meitä, että me oikein niin kuin nähtäisi tämä mahdollisuus, joka on Golgatan työn kautta meille avattu. Myös lahjat ja siunaukset tulee sen tähden, että Jeesus, sinä vuodatit tuon kalliin pyhän veresi. Kiitos Herra, että lähetit puolustajan pyhän hengen, annoit armolahjat meidän keskellemme. Kiitos, että ne tulee käyttöön. Kiitos, miten Herra, sun siunaukset saa oikein vuotaa tähän seurakuntaan. Halleluja. Kiitos siitä Herra, kun lähestytään tuota missioaikaakin tässä syksyn suurta koko Suomen kattavaa missiota, niin Herra, kiitos siitä, että nuo armolahjatkin saa tulla käyttöön myös tämän missioaikana. Kiitos, mitä sinä olet tekemässä. Ja Herra, kiitos siitä, että meidän nuorisotyöhömme saataisiin veturit. Herra, tämä on semmoinen kipu ja rukousaihe, jossa odotan sinun ilmestymistäsi. Herra, annan meidän nuorisotyöhön todella sellainen veturipari, joka lähtee viemään työtä eteenpäin ja saadaan nähdä sinun valtakuntasi laajentuminen täällä Harjavallassa. Kiitos, että myös annat hyvän pastorin, sinun johdattaman pastorin ja pastoriperheen tänne Harjavaltaan niin, että työ saa jatkua voimallisesti eteenpäin nimessäsi. Aamen. Olkaa siunatut täällä ja YouTubessa sinä, joka katsot myöhemmin. Hei hei. Hei vaan. Kiitos Jumalalle, kiitos Annukalle ja Tommille tästä hyvästä opettavasta sanasta. Kiitos Herralle. On se ihana, että meillä on täällä tällaisia välittömiä ystäviä mukana. Jeesukselle kunnia kaikesta. Niin kuin Topi huuteli tuolta. Amen. Siunausta.